No niin, eli nyt tämä Idols Hybrid TV-sovellus toimii sillä tavalla, että kun Idols-ohjelma on käynnissä ja se alkaa, niin sillä kanavalla aktivoituu tämä Idols-sovellus ja milloin tahansa sen ohjelman kestäessä, niin painamalla tätä kaukosäätimen sinistä nappulaa, niin tähän ruudulle aukeaa tämä Idols-sovellus ja ohjelma siirtyy näkymään tuolla vähän pienempänä tuolla ylänurkassa. Tässä vasemmalla puolella on tällainen valikko, jossa pystyy sitten kaukosäätimen nuolinappuloilla painelemalla ylös tai alaspäin niin valitsemaan erilaisia valikoita. Meillä on tämä kilpailijat ja äänestys valikko. Meillä on tuomarit valikko, juontajat, jaksot ja klipit. Oikealla puolella näkyy sitten kustakin näistä valikoista pieni inforuutu sitten, missä kerrotaan, että mitä kustakin tapahtuu. Ja jos me nyt vaikka kurkataan, että mitä tuolla juontajat valikon takana on, niin siellä on kerrottu Annin ja Juuson kommentteja tältä viikolta ja sitten vähän lisätietoja sitten kummastakin juontajasta, mistä on kysymys. Ja yleensä sitten tässä sovelluksessa on aina jonkinnäköinen tuommoinen inforuutu tuolla alhaalla, missä kerrotaan, että mistäkin värinappulasta milloinkin tapahtuu. Ja nyt jos mä haluan palata sitten takaisin tuohon sovelluksen etusivulle, niin mä vaan painan tuota sinistä nappulaa ja pääsen sinne takaisin. Tämä varsinainen äänestystoiminto, jos me sinne kurkataan, niin tosiaan nyt näiden koelaulujaksojen aikana, niin täällä on kaikkien semmoisten kilpailijoiden kuvat ja taustatiedot olemassa, keltä nähdään vähän pidempiä klippejä sitten tämän ohjelman aikana. Ja nyt tässä voi harjoitella näiden alkujaksojen aikana sitten tätä äänestystoimintoa niin, että täällä on kullekin kilpailijalle laitettu tämmöinen jatkoon tai ei-jatkoon valinta. Ja samaan aikaan se sitten näyttää tuossa koko ajan reaaliaikaista tilannetta ohjelman kuluessa siitä, että kuinka moni on nyt sitten päästämässä jatkoon ketäkin näistä kilpailijoista. Ja yksinkertaisesti nyt jos sitten oman mielipiteeni haluan vaikka Marjaana Herrasesta tässä kertoa, niin nuolinäppäimillä tuohon Marjaana Herrasen kohdalle ja sitten taas oikealle tai vasemmalle, niin valkataan sitten jompikumpi jatkoon tai ei jatkoon. Ja sitten sen jälkeen painetaan OK-nappulaa, jolloin tämä tuomarointi tallentuu ja saman tien myös statistiikat päivittyy ja sen mukaan, miten äänestystilanne on sitten elänyt. Ja sitten kunkin ohjelman jälkeen tänne päivitetään myös tieto siitä, että ketkä kyseisestä jatkosta on sitten jatkoon päässyt. Tämä tykkääminen tässä alkuohjelmien aikana vaikuta siihen lopulliseen jatkoon pääsyyn tai ei, mutta sitten siinä vaiheessa, kun live-vaiheisiin mennään, niin siinä kohtaa sitten tämä on ihan se varsinainen äänestys, joka on perinteisesti totuttu tekemään tekstiviestillä tai puhelinsoitolla.